No niin, eli tieltä lähdetään sitten, niin tiellä on tämmönen muumiparkki, mihinkä sopii autot parkki, ja tieltä lähdetään sitten linja-autolla sinne muumimaailmaan. Tiellä sopiko, tuolla kaupungissa oli, niin siellä ei ollut kuin 3 tunnin parkkeja lähellä, niin tämä on tarkoitettu sitä muumimaailmaa, kun mennään, niin tänne sopii sitten parkki, niin 10 € maksaa, niin se sopii olla koko päivän se auto siinä. Ei tarvi maksaa mitään kaupungin maksuja, erillisiä parkkimaksuja. Tähän tullaan kohta linja-auto ja siitä lähdetään muumimaailmaan. Sieltä tullaan muumimaailman kyyti. Oi, miten kiva. Matka jatkuu. Tästä kävellään nyt muumimaailmaa kohti. Mukavia maisemia on tiellä kyllä. Siellä se muumimaailma on vielä sillä yli tuosta kohta käppästä, niin päästään muumimaailmaan. No niin, nyt tultiin sisään. Muumimaailma. Lähdetään kahtomaan, että mitä tätä löytyy. Muumikauppa tuolla käyvää jossain vaiheessa. Kirjakauppa. Jäätelöbaari näkyy tuolla. No niin, siellä on muumipappa. Morjes muumipappa. Pappa varmaan tossa siellä. Siellä on muumipeikki. Morjesta. No niin, tiellähän on aito muumitalo. Onkohan ne syönyt siinä? Ne on muumit syönyt. Siinä on muumien ruumi. Oikein muumitalo. Täällä on muumien hillokellari. Sitten tullaan muumitalosta ulos. Muumipeikon rakentama talo, kun siellä on. Eikö tuolla jalkapumppu? Poliisiasema on siinä. Joo, kyllä tänne muumimaailmaan kannattaa lapset tuoda vähän pitempäänkin. Jos tykkävät muumesta, että Eemi ja Eljami katsoo muumeja telekkarista joka päivä, niin kyllä se on elämys tämä sitten. Tulla muumimaailma, oikein se muumimaailma. Tässä juuri lähtemässä meriseikkailulle. Haluaisiko joku teistä tulla meidän mukaan? Hienoa. Oh. Hienoa. Kyllä vai. Merissä on mitä maili. Käy vähän muumikaapassa. Muumikauppa. Siellä on kyllä tavaraa. Vaatteita ja kaikkea. Siellä on muumi. Pehmolle. Poliisimestari. Niin. Haisuli. Haisuli. Ostetteko siitä muumilippisi? Katsotaan, onko erilaisia. Ei ole pakko just tätä. Tuohan tuo on kiva. Onko hyvä? Onko hyvä? Otetaan muumilippikset sitä pojille ja sitten otetaan näitä muumitallo, oma muumitallo, näitä figuureita, mitä puuttuu. No niin, nyt on uudet muumihatut. Paljonko ne maksaa kappale? Parikymppiä. 18 jotta. Onhan ne vähän kallit, mutta kerran kun käyvä, niin se on sama osta. Ja toinen.
Aa, ne on pojat täällä kurpitsan sisällä. Harvoin tuota itsekään on tullut kurpitsan sisällä köhättyä, niin pitää nyt käydä. Ensimmäistä elämää mumimaailmassa ja kurpitsan sisällä ollaan. Siellä on kokkaus homma. Jaa, tiellä on näköjään tuo lohikea. Tiellä on tuo lohikier. Joo, se on tuo lohikier. Eli hän menkin liian lähelle, ettei lohikirmit tule. Haa, ei suli jota. Mutta minua ei tarvitse pelätä. Varsinko, jos käyttäytyy hyvin. Enkä minä silloinkaan, kun pikkumyylle hieman kertoo, että kuinka kuuluu olla nimittäin. Hänelle on sanonut sanoa niin monta kertaa, että kohta ei enää jaksa. Kyllä vain. Mutta on mukavaa, että olet tullut tänne meitä tänään tervehtimään. Oikein mukavaa. Täällä on kovin leppoisaa täällä mumilassa. Me oltiin menossa molemmat kyllä aivan eri suuntiin. Toivottavasti teillä olisi yhteinen sanelle, että minne seuraavaksi matka vie. Seikkailu on nimittäin paljon mukavampaa ystävän kanssa. Niin. Aivan totta. Mutta pitäkää oikein hauska päivää. Ehkä me näemme taas myöhemmin. Sitten voitte kertoa, että minne olette päätyneet menemään. Kyllä vain. Ei pojat paljon sano mitään. Jää me tuot ihan. Noitako se on? Onko se noita? On. Mulla on tämmönen vaan. Ai, pirulla siellä mummeja. Ai niin, ovat aivan liian kiltiä seuraa noitille. Oletteko te mummien ystäviä? Mulla on äänäkin niin. Vai niin, minäkin näin kyllä. Tästä kävelivät ohitse, jotka eivät rakasoppaa halunneet. Maistuisiko teille? Täällä olisi haisuli räästä valmistettua rakasoppaa. Kahtokkepa onko tuolla? Onko siellä räkäsoppa? Hyi, kato iso hämähäkki. Siinä on Elmeri hämähäkki. No lengikkini. Ei näitä voi. Vai niin? Samalaa päivän jatkoa teille. Kiitos. Mennäänkö labyrintin läpi? Oliko se... Eikä ollut mukava noin. Oliko noita? Oliko se noita? Kävelläänkö tästä? Pysytään yhdessä teeksi. Ettekö te halunnut noidan kanssa jutella? Noitahan te olitte ehtinyt koko päivä. Noitohan me oltiin ehtimässä. Kyllä, minä asustan täällä yhdessä hommaa, anteeksi. Niin, asustan tässä kahvipurkissa. Minä asustan täällä. Täällä voi tehdä tällaisia koristeita, tällaisia kahvipurkin seinän koristeita. Niitä onkin paljon tehty jo tänä kesänä. Ja sitten täällä on minun käpykokoelmani ja näkikenkeä, nappia. Ja sitten minulla on vielä lisää nappia tässä myöllä, niin niitä minä oikeastaan keräilen. No niin. Mites teillä on päivä sujunut? Ihan hyvin. No se on hyvä kuulla. Ette te olisi sattumalta löytäneet yhtäkään nappia minulta, niin merittää, niin nyt tämä puuttuisi sininen nappi täältä kokoelmista. Ei ole kyllä näkynyt. Ei ole näkynyt vielä. No jos löytyy, niin tiedätte sitten, kenelle vinkata asiasta. Joo, nyt alkaa olla päivä muumimaailmassa vietetty ja pitkä päivä. Ja suosittelen kyllä kaikille, kelle on lapsia, niin pienempiä lapsia tai vaikka vanhempiakin, niin käyttämään muumimaailmassa, että ihan hauska paikka. Lapset kyllä viihtyy tielle. Näin. Mutta lopetellaan täältä näihin kuviin ja tunnelmiin muumimaailmasta.